Polly! Mun iltus saamenkielu appeggi, mutta mun on saami appeggi. Jag har kört en stor vans, unga gälts. Låja jag i gide färdig en matarvarig i. Dobbe ilan, dalle, gälla jag kultur och någon annan sysk och unga gälts. Tämä oli tuhtiin prosessa, että saisi huikaa sitten matkavallista. Ja tämä on noin saamen kielä jatkoa. Kutta, siitä kutta. Kun mun älegen teikka bara gott chakt de ilan falla då samegel var pus de då bidje jocht i samegella e mulan algan e alas gottit don giela dai mana i goin na e alas de oppi goin ja sai mahta ma i de samegels ja da alda hal samegella mat va ha so i sani mumels att ha vapit lät hui angris ja hui chakit mun halen att mana att be man matar var igis Kall kvart, de väl och så var de med mun och genun jag också. Fjällgolma. Det är riktigt. Både måste bara bli mycket av dem. Och de var inne att en mänat ordanit. Jag har mänat addit. Jag mättade mig då och äta hans hit i det. Jag går då att modja i då när jag dog att det dålade den mun mätan. Tällä porvasta olemme kauan. Tuossa suhtumus vasti lää, kun määnä pot tulussa ja tuolla ei chai hiihä, että liikkuu tunne. Sami allaskuulolle heivähän on apunut, että äänäs osi on apunut sätä nähtöpohti tjokut. Joo, pari päivi. Kuulopatko mu? Okei, okay. Mun muistannut se tee. Tätä päätti luoltaalla minua, että tällä heivuhuvun taasa kepparikt vielä lassin. Ja ollu vieki vajt. Sikki skypa bokte, maila bokte, sätä ringt tai vappa hedgi vielä. Vähti vieis koulutakeinui välttä. Vähä parsis kukto timo vajtsi. Ja kun missä ofta päivi vapuus, tällä hui puolelle mun jahti mun saatin tjuovuut näätsi. Tän ofta päivä olis, kun saat katsa siemma vapuun oftus. Mun iltus saamikielu appeggi, mutta mun on saami appeggi. Eri huusleta on se saamikielu appeggi vapaan kiela, mutta mun vapaan sekä kiela, kulttuura, arvoi ja arvoi vierui. Jag är en sami pedagog.